Hei, Sosaka Blaisterä taas ja pelataan Wake Up Lun kanssa! Hei! No ja pyöritään hei vähän pikkasen. Joo, vähän pyöritään. No niin. Tosiaan, se olisi aika järkevää pelata kyllä ihan Forttia niin kuin normaalisti, kun mä en ole vielä sen kanssa pelannut sillä lailla. Mut 1v1 video helppo tehdä ja hauskaa oli viimeksikin, niin tehdään nyt 1v1 video. Tosiaan, me pelataan mun tekemään mappia. Aika samanlainen kuin se Kossu 0, mikä miljoona oliko. 0,7. Niin, niin sen tekemä mappi ihan aika lähellä samanlaista, mut oma tekemä kuitenkin. Eli mennään tänne, me vedetään 1v1, mä vastaan Veikko, ja let's go! Tosiaan tässä voi olla se, että se ei saa aseita, mutta toivottavasti se on korjattu Fortnissa, koska se ei ole mun syy. Noni, ei mä aloitan pelin väti. Start game! Eli tosiaan tässä on loputtomat kudit ja granuet, tää on vähän hullua meininkiä. Ja nyt vasta vaan sitä Fifissä jotain ongelmaa, voi paska. Ja pelleilyä. Noniin, ja pittu. No niin, Assault, oi taktika oli, kun mä en oo saanut sua käytettyä, niin oi, mitä mä sain täältä, et kato mun ruutua meikun. Niin. Kato jo, 22 pingi, aika kiva. Sit lähtee tryhard mode. Tryhard mode, oh jee! Yeah. Mulla tällänen. On mulla tällänen! Wow! Puk! Sori. Saa, yes! Tanssitaan avaruustanssi. Mä sain sut, Toni. Minä kuolin! Apua! Mä en tiedä, miksi tässä ei ole pisteitä ollenkaan. Mä muistan laittoa aina, mut ehkä ei sitten. Tuli eri. Tässä menee myös roundissa niin pitkään aikaa. Mä ehkä joku 15 minuutin video otan sinne päin, koska 20 minuutin videossa menee liikaa aikaa. Et mä saan sen tupeen, niin. Noniin. Mene! Noniin. Yes, mä sain täysin samat aseet kuin äsken. Mä en oo varmaan ikinä määrän näin. Veikko, mä sain täysin samat aset kuin äsken. Mm-hmm. Noniin, tosiaan. Ui. Vitto. Tää on ihan OP ase. Noniin, et nää mitään. Sori katsojat. What the heck? Missä? Aho pois! Napoin just itteni. Sä et sieltä lait ommosi. Niin ihan! Se oli kunnon trickshotti. Mä ammuin sinne savupilveen. Pikut mistään trickshoteista kuule. Ai voi! Noni, video on 2 minuuttia. Hienoa. Hyvä. Sä olit kuolematon. En ollut. Sä välkyt murru, sä olit kuolematon. Häkkeri! Noni. Noni. I am God of Thunder. I need weapon. Where is my weapon? Oh. Jaa! Mä en lempiä sen. Jaa! Nyt mä sain koko peli huonomman haun. Jaa! Hei, teekö mitä sanoit viimeksi, kun mä pelattiin tätä? Teekö mikä mulla? Port. Mut ihan, että oi! Kohes niinku jonne. Mulla lähti pää irti, tuli verta. Lähti 3 kertaa. Onks heavy aarassa semmonen systeemi, se tähtä sampuu nopeeta? Kai. Siis joko mä näin äsken harhoja, tai mun heavy aara ampua sillä ihan sillä kun mä en tähdänny. Mitä? Ei mitään katsoa, kun se toistuu. No niin, let's go. Mun lähti pää, joten nyt ei lähde. Koska mun on pää uudelleen. Mä oon Salama. God of Thunder. Salama McFeen. Mä haluan poistaa sanoma itseasiassa. Sakke on todellinen Salama McFeen. Oma kuolematon tällä hetkellä. Ok. Sä tiedät mitä tätä meinaa, mitä mulla on. Ai meinaa sitä mitä. Ite meinaa tätä ja... Mä tapon sitä sinko. Ui, apua. Mikä triksut. Et osaan tonne menee alue. Äijä tuli hieman noin. Jaaaaaa! Aja nyt se... EI! Miten mä en oo siis... Toi tuli liian kova video. Meidän tulee semmoista... Oi, hypä. Wait a minute! Mulla on tosiaan uusi siiri koneessa, että nyt tee klikkailut sun juu. Mä en tiedä miksi mä kerroin. Noni. Tyri on! You gonna fight me, bro? No.
No, I don't wanna fight you. No, no, no. No fight. No thanks you fight. No sai, mä lähden tammatsit pelkällä rellulla. Voi sua raukka, mä säälin sua. Mä näen, että kun puolta on täysiä. Mä totin samaan tohon koppaan. Tai mikä tää on? Juu. Mut yksi asia on erilaista. Eri ase. Kuole! Mä en voi ees ampua sua. Ei niin, mä oon kuolematon. Haluatko sä turpo? Näköjään. Mä oon vieläkin kuolematon. En ollu! Come on, tiikeri. Tiikeri, mitä sä teet? En tiiä. En tiiä, kuule yhtään itekään mieltä. Jos vaihtaa ton videon nimen, pian uusi season. Se oli ja meni. Tai siis ei sinne pian meni. Ei sentään. Oli ja meni. Tää sinne pitäis päättyä marraskuun puolessa välissä jo. Et aika jännä. Tee joku aika, no niin. Hei, joku kivaa se. Ah, no niin, hei. Nyt mä katon opetan kato. Ei mä pysty ampua. Eww! Eww! Kato, tiiäks mitä mä sain? Älä kato. Mä sain pelin huonoa, oota. Ei se mene silloin, mä katon väärin. Älä. Anna mulla lataa. Miks sulla on crossbow? Senko! Sulle käy tänään huonosti, kuule. Come on, tiikeri! Haluatko tosta? Mulla on niin hyvä aimihelkut. Mä kuulin mun omaa stormflippii. Voi. Revi siitä. 15. Siis mä muistan, mä säädin ton 15 sekunnin aloitusjuttu, mutta sit se on sellainen... Ei! Se ei ole 5 sekunnin, vaan 15 sekunnin. Round 6 of 10. Nää tulee olemaan pitkät roundit, mutta mä joka tapauksessa on johdolla. Vettä. Me ollaan tasoissa. Tässä ei ole pisteitä. Me ollaan koko ajan tasoissa. Eli sinä et voi johtaa. Ha! Jos et halua hävitä, niin pistät se sillä, että joku toinenkaan ei voi voittaa. Et, niin. Nyt tästä pitää olla hauska juttu, mutta ei se ollutkaan. Tiu. Mulla on juttu automatiksi nipun kanssa, kun mä pakko laittaa se tänne koko ajan. Joo! Palaa taas samassa tässä. Miten sä voit tulla tähän? Miks se rifti sut tähän mun meissiin? Koska jos mies on glitch. Sä tuo yläpuolella. Joo, vähän epäreilu asettoi. Toi niinku vammas ja paras se koko pelissä ikinä, joo. Apua. Puldaaminen ei oo mun juttu. Ei! Oho! Hop! Jolo! Mennään! Ei! Ei, missä mä? Tiedätkö sä paljon mua kuumottaa? Ai, no niin, come on. Siis mä koko pelin lähdin sua karkuun. Mä en tullu haastaa missään vaan. Utsisat. Just niin. Se on tässä pitäis olla semmonen... Tässä pitäis olla semmonen juttu. Että niinku, semmonen tanssi. Sutsisat sisältä saa tanssia. Aika kova. Mä ostaisin sut. Te legetanssi. Ensimmäinen legetanssi ikinä. En mä tiedä, onko se legetanssi. Sisältä. Niin. Mene. Tosta tommat. Miten mä saan siis mä pääsen koko ajan samaan koppiin. Mä en tiedä miten. Mitä hitto, miten sä täällä oot? Mistä sä tänne tuli? Meillä on varmaan kertaakaan sillä lailla. Eikö mä en puhunut sitä kopista sillä lailla, että me mennään samaan koppiin, vaan siihen, että, niinku, että mä saan samat tavarat. Mistä sä tiedät, missä mä oon? Kun mä kuulen äänistä. Ei alue! Ai! Anna mulle ees toinen voitto! Mä haluan sen! Mä haluan sen kaunokaisen sieltä. No niin. Tässä mulla on silti tasoissa, mikä ei oo muuttunut sitä ekasta roundista. Noin. Nyt joku muu kuin se Proximite Launcheri. Please. Just niin. Oh yeah. Noin. Mitä? Mä saan koko ajan samat asiat. Siis oikeesti.
Holy moly. Sä katot mun ruutu ja sä tiedät mun ajumapallo ja mä käytän niitä. Paitsi mä kyllä käytän yhden. Miks mä ammuis nipuun? Ota sinkka suoraan naamaan! Se lähti pää irti. Tuli iso jölli matkasta. Häh? Moi. Tää on mun voit! Yes! Oi! Oh, come on! Niin. No nyt viimeinen round. Oh. Mä oon valmistellut tähän silleen, että mä tiedän mitä mä tuun saamaan. Mä tuun saamaan leke skari, leke pistoli, leke SMG, kaikki ne paskat aseet, koska leke pistoli on hyvä. Leke pistoli ja epic pistoli on muuten pois, et ootko tyytyväinen? Ai mikä? Niin, tässä pelissä enää. Hyvä juttu. Hyvä juttu. Hyvä juttu. Sun toinen asia, noin. Uutsi saa saa. Oni. No joo. No joo, tämmöstä tänään. Okei, okay, me älä ammuma, älä ammuma. Tiedätkö mikä idea mulla on? Aa, no niin kyllä. Tippukohan noin sun päällä, jos mä teen näin? Mä menin korkeammalla kuin ne. Toi saavutti, mistä ne rakennettiin. Toi sieltä! Onnes mulla snippi käytännössä. Burski on ihan kauhea snippi. Jouch! Mä en osu sun ilmapalloja, mä oon vaan tähän sinuun. Sä tuut sieltä aika kovaa vauhtia. Hurra! Huppiduu! Ei tei! Mä sulla on pinta. Mä nyt tuu sieltä. Kataa juosta ihan törkeen numero. Kuole! Miten sä et oo kuollu, missä sä oot? Come on, tiikeri. Sano jotain. En sano. Jää kuka veti viimeisen. No sä tiesit koko ajan, et missä mä menin. Mä en kyllä oikeastaan tiedä missä osaksessa. Mä vaan hei ammun koko ajan. Sit mä yhtäkkiä näin sut. Lähetään äkkiä pelimuoto, tuli vasta nyt mieleen. Okay. Pidetään siihen kossu 0 miljoonaa. Mennään pakki tuhupa. Mennään siihen kossu 0 miljoonaa joku mappi. En mä muista mikä se on. Se mapin koodi ei voin katsoa sitten kun mä oon siinä mapissa. Mennään sinne nyt äkkiä. Oi joo, lakaa vähän. I am a tori. Mä voin laittaa sen tähän. Music run. Mikä music run? Okei. No niin. Olisko... Mennään vaan maksaa kursan. Hai. Let's go! Sulla on hieno skini. Mä aion ehkä itekin ostaa ton. Koska tätä muutenkin tanssia. Boogie boogie. Toi on semmonen hei boogie boogie boogie. Sä pääsit boogieman mappia, eli mä näin. Se oli joku boogieman mappi. Mä pelasin boogieman mappia. Oli ihan hitsin pelottava mappia. Niin. Fortnite mappi pelottava. Se ku kuulis. Oo! Oh! Mä niinku oikeesti mä nautin tästä. Tää mobiin voitte katsoa, tuossa ylhäällä lukee kossu alaviiva 07, niin voitte siitä katsoa tämän niin mobiin koodi, se on sinne jälkeen. Kihuu! Okei, on mullakin. Nyt mun sarvi, kun mulla on sormessa haava. Aaaaaah! Peli piipi, apua. Mitään piippiä. Mä vaan laitan mun snipu. Okei, toi oli ihan surkea. Jahuu! Hou hou hou, hyvää joulua! Sinne meni tiikeri! Happy birthday! Alue ja sit jos tästä liiku minnekään. Come on! Mun voitto! Yes! Revis sitä itse tappiota. No, pelin nouskoopilla, se on hevis, niin mulla on vitsiä, mitä nouskooppi osaat. Pelin. No niin kyllä vedikki. Melkein niinku tapoit mut sinne avulla. Mä en vaan tiennyt mikä ase mulla oli. Mä aloin ihan talokin, että mulla on pumppu, sit mulla tuntuu, että se oli taktikalli. Uudet tekosyitä sieltä. Anni. Pois! Noni, mä oon täällä ihan rauhassa omassa ilossani. Noni.
Tota kauhupeliä nyt. Tää on FNAFia mikä... Tänään tuli FNAF-video. Joo, sä voitit. Et voittanuu! Kyllä sä voitit tää. Kyllä sä voitit tää. Onko tää voittaja sama? Myönnä tappios. Myönnä tappios vai työnnä tappios kumpi? Mut työnnän tappi, niin sitten ulos ja sitten aloita puhtata pöydältä. Että pöytä on mennä ihan tänne. Vaikka katsotekarit ja telkkarit ja näppäimistä ei hieman. Miten näppäimistä hieman. Kaikkea mahdollista. Just semmoista. Nyt tämä vaikuttaa ihan siltä ekalta osalta. Kun sä teit tällä, kato. Oota. Mä menin tästä. Oho, mulla on aina käänty materiaali. Ai, nyt. Nyt tämä vaikuttaa ihan siltä ekalta osalta, kato. Koska... What the fuck? Sä oot tullut haastamaan, tiikeri. Mut et sä uskalla, kun jatkaa ihan... Snössö. Snössö. Snössö, just niin. Snössö. Sä oot maailman ison snössö. Älä pudota, mä haluan vaan tulla alas. Joo, leihy! Niin. Siis mun silmät meni ihan perunamusiksi, mä en edes huomannut sitä tapoa. Video on 16 minuuttia, niin päätetään 5 roundi. Siis kun tulee 5 roundi, eli vielä 2 roundia. Okay. Koska videosta tulee muuten yli pitkä ja sitten mulla on kauheita töitä laittaa tätä tubea ja editoida, kun mä en kuitenkaan editoi tätä sillä. No niin, hopa! Niin. Launchpadeja 5 kappaletta, ettei tästä mitään, mä lävitän nyt näitä lissejä. Ja miksi mä käytin, kun oot siinä? Oi paska. Aika hyvä idea. Sam, sotkani! What the heck? What the heck? Typical gamer sanois what the heck? Vähän surkea sen nykyään! Vielä yksi roundi. Ja sori, että mä huudan. Mulla on vaan joku raivohallinto-ongelmia täällä. Noni, yksi roundi. Ja sitten pistetään video purkkiin. Se on semmonen YouTube, se kanavan nimi on Sakke Plays ja se on semmonen purkki, jonne kaikki mun videot menee. Et kun siinä on rikki. Noni. Roskaa. Mä en sun mitään. Do good nothing tuli teksti mun eteen. Tiedätkö ihan tiikeri, kun mie en nää sinua? Ja tiikeri on niin sakeli nopeeni, niin ei nää ikinä minne mene. Sulla on vähän kusessa. Kun mä teen tällä. Ja siis mä teen tällä. Noniin, saa tulla haastaa. Ah, mä en edes huomannut sua. Mä en edes nähnyt sua. Vika roundia mun voitte ei oo. Ei oo. Mä liipaan tästä nyt, mutta jo tosiaan. Siinä oli yks meidän ykköstä. Kivaa. Jee. Mä en tiedä, uploadaanko mä tänään vai huomenna vai koska tää video tulee, mutta tosiaan, teitä se kiinnostaa, koska kun te näet, tää on silloin tullut. Joten, eikä mulla muuta. Mä oon Thor, ja mä kuittaan Sakke Playsin tapaa, eli moikka! Ei kun niin, ottakaa tykkästä ja tilatkaa kanavaa ja panekaa kelloa, no niin, ei mulla muuta. Moikka!